Oleman kivi, lyhyt elokuva. Tapahtuispa jotain jännää, tai niin tylsää vaan aina karsinassa. Romeo, vastaa jotain. No syö vaikka heinää. Miksi et jotain muuta vaikka tee, kun valitat? Hei, en mä mitään valita, niin älä siinä hossu, blö blö blö. Teet tollasia, Romeo. Sekin koomeo. Just. Ootteko te kuullut siitä kivestä, joka on siellä metsässä? Mikä kivi? Ai mikä? Sellainen kivi, joka on tosi vaarallinen ja se voi tappaa. No nyt enää usko. En mäkään, mä en mihinkään sellaisen mene turhan takia. Se on silloin, kun on kauhea lumipyry. Ja juuri nyt on. Eihän siellä edes ole lumipyryä. No silti. Jasso. Moi Romeo, mä menen sulla tunnille. No, mun pitää tässä mennä tunnille. No mut moikka. Moikka. Tule. Mitä noi kuiski äsken? En mä tiedä. Jotain jostain kivestä. No joo, se on legenda, sellainen kivi, joka voi tappaa. No en usko. No en mäkään kyllä usko siihen, mutta legendat on legendoja. Niin, kaikkihan sitä keksii. Kuka toi oli? En mä tiedä. Mikä toi ääni oli? En mä tiedä. No, ei kai mitään vakavaa. Mitä? En mä tiedä. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Fanny, älä pelkää sitä pimeetä. No en mä pelkää. Voi ei, nyt se tapahtuu. Ovet lukkoon. Noin. Korppi! Korppi! Tulee! Mitä? Meidän piti mennä kattoo sitä ihmeen kiveä, että onko se muka totta. Oi niin, joo, mä unohdin. Niin mennäänkö me? Joo, heti huomenna. Lupaat sä? Joo. Noin, nyt me ollaan tehty diili. No, huomenna sitten illalla. Joo. Meippa. Moi. Nyt Korppi mennään. Joo, avatko mulle tän portin? Joo. Noin. Onks tää silti hyvä idea, jos se onkin totta? On se, kun ei se oo. Laitetaan silti loimet päälle, koska siellä on aika kylmä. Joo, laitetaan vaan. Noin, mennään. Joo.